pidä kyllä sitten minkäännäköistä kiirettä. Bedard saa parinkin otteeseen kelata vauhdin. Ja näin Kanada ensimmäisen hyökkäyksensä. Fantilli. Suomi pääsee katkolle. Siinä on hyökkäyksen paikka. Kemel karkaa läpi. Jarkko riittää. Spencer saa. Joo! Haha! Perkele! Jatkaa mitalipeleihin. Se tekee 3 maalia noin 5 minuutissa ja ratkaisee pelin jatkoajan ensimmäisen. Aika huikeeta! Ensimmäisessä sisäänviennissään Kemel kääntää pelin ja jalka riittää ohi. Kiekko lopulta putken alle. Se oli Kemelille varmaan 3. tilaisuus tehdä tämän ottelun 3. maalinsa ja nyt se tilaisuus tulee myös käytettyä. Peli sitten tällä kertaa. Joakim Kemel vie Suomen välieriin. Adam Fantilli yrittää pelata Bedardin kanssa yhteen, mutta Kemelillä hoksottimet terävänä. Spencer Sauva ei ehdi tähän kääntyessään. Oi! Nice one! Jalalla kiekon päätyyn asti ja nostaa sitten ylänurkkaan. Suomi voittaa 6-5. Se tekee tämän ottelun 3 viimeistä maalia. Eikä muuten johda tätä peliä sekuntiakaan, mutta yhtään tämän pidempään sitä ei tarvitsekaan johtaa. Joakim Kemel, hat-trick hero tänään, hattutempun tekijä. Ensimmäisessä erässä